kyllä äiti toi mulle mare. Keitä se? Eh? En varmaa keitä! Joo, kun kyllä äiti keitti. Voi perkele. Ei saa kirjoittaa. Ajale ihan. No jaa, kun jäisi sekin. Äiti! Tuo on mulle mato! Tulee sammo! Äiti! Tuo on mulle mato! En mä tule matoa! Ja koki äiti toi madon! Ei tänne se sammakko hei. Ei, onkin vaan kyllä paljon sinulla. Tuo mulle mato. Jostain. Mato. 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 Lisätä siihen taistolle. Mato. Koste mato. Mitä? Mato. Äiti. Tuo mulle mato. Mitä? Mato. En mä sulle matoa tuo. Ja kunkin äiti toi. Tää on kyllä vähän pieniä. Tää on joku paremmin matka. Mut sun pitää tulla tänne kuvaan lähemmästä matosta.